Pelattiin naisten superpesistä. Manse PP, Vaasan Mailattäret. Kotijoukkue otti 3 pistettä, lukemin 2-0. Pelijohtajan haaste tulossa tässä herrat Martia ja Mäntymaa. Pekka, tulostaulu ei ollut tänään suosiollinen. Tulitte 3 voittoottelun jälkeen teidän päävastustajan vastaan ja tänään oli tietysti kova Manse kotonansa vastassa. Niin millä tavalla millillä lähditte haastamaan Mansea ja sitten kuitenkin missä ei mielestäsi vajaaksi, että se haasto ei nyt toteutunut kovin vahvasti? No, meillä oli eilen illalla ja vähän tänä aamunakin vielä tilanne, että saadaanko me 10 tervettä mukaan vai 12 vai 8, että pieni flunssa-aalto iski päälle eilen, mutta toki tehtiin jotakin juttuja tuolla oikein ulkopelistä, mitä sovittiin, saatiin takapaloja ja näin, mutta kyllä Manse löi tänään niin hyvin, ettei olisi ollut siihen sitten saumaa. Että onnittelut Manselle ja ansaittuu juhannuksen viettoon. Teillä on ollut kuitenkin sillä tavalla vahva alkukausi, että siellä 8 paikalla ja 10 kerättyä sarjapistettä, niin onko se näin, kun juhannustaukoon on tultu, niin semmoinen, missä suurin piirtein pelijohtaja haluaisi joukkueen tällä hetkellä olevan? No joo, ollut hyviä pelejä, mutta sitten ollut huonompia ja nyt viimeiset 3 peliä, jos tätä ei oteta, niin toi ulkokenttä on pitänyt ihan hyvin, että siitä on hyvä lähteä sitten jatkaa. Kiitos. Jatketaan Manu. Teille eilen Feravääntö täällä heti saman tien, toinen peli perään. Miten sä valmistit joukkuetta, että taas jalka kulkee ja lyönti kulkee? En tiedä kyllä kulkiko jalka, mutta onneksi lyönti kulki. Tuossa käytiin tänään aamulla sitten palikset läpitte ja painotin aika paljon sitä, että nyt on vaara-ainekset siihen kuuluisaan ohipeliin. Että eilen kovan latauksen peli ja sitten aamulla näet, että kavereita puuttuu muutama avainyksilö siitä, niin siinä on ainekset siihen, että lähdetään vähän takkia auki, että sitä jouduttiin painottamaan tosi paljon, että tämä on peli siinä missä muutkin ja lähdettiin tietysti vähän muokkaamaan sitten taktiikkaa myös sen mukaan, että mikä vastustajan kokoonpano ja jutut oli, että siihen tyytyväinen, että tänään ne vapaat lyönnit oli ihan hyvin risussa ja saatiin sitä kautta tulosta ja sitten tosi tyytyväinen toista päivää putkeen meidän nollatilanne oli kyllä aika hyvä ja Tanhuan naula tai Paalu on aika hyvin naulassa, että siihen on tosi tyytyväinen. Kyllä myös tilastoissa teidän puolustus piti hyvin. Katsotaan sen verran yli juhannuksen. Siellä on Joensuuta vastaan ensin vieressä sitä kotipeli, niin tuommoinen vähän pudotuspelimäinen asetelma sillä tavalla. Tuoko se mitään erilaista, että siinä pelataan 2 kertaa samaa joukkuetta vastaan? No ainakin palautteen sarjatekijälle, että ei tarvitsisi ehkä ensin tiistaina Joensuussa käydä ja sen jälkeen tulla yötä vastaan ja pelata jo torstaina sitten seuraavaa ottelua. Että eipä siinä kummempia, että tietysti vähän siinä tulee sitä valmistautumista ja sitten keskiviikkona pitää olla nopea purku ja valmistautuminen siihen torstai-otteluun. Että hyvä semmoinen back to back just myös ajatellen varmasti sitä syksyä, että miten pystytään valmistautumaan nimenomaan yhtä vastustajaa vastaan. Että harmi, että se tulee tiukalla aikataululla juhannuksen jälkeen. Että tässä vähän repalaiset viikot, kun on juhannus ja itä-länsi, mutta sillä mennään mitä on. Joo, totta. Itä-länsistä selkeä siellä Manselta paljon edustusta mukana. Lopetetaan tällä kertaa tähän. Kiitos. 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 Jännäkin.